Harri! Mä tapan itseään itään, kun tää peli on niin perseestä! Ota Jasmine, miksi sulla on Alibaban kengät? Onpa sillä vahvat hartialihakset. Oi kiitos. No niin, Potter! Tiedätkö, mitä ne ronkelut tekivät sinulle, kun olit tajuton? En oikeastaan halua tietää. Ronald McDonald Weasley laittoi sitä videota. Katso! Hei! No niin, Potter, tiedätkö kuinka syvällä se luuta oli sinun anu... Älä sano enempää! Mä haluan katsoa mun pornot! Minäkin tulen Drakoniin. Minä tulen myös, professori! Eikö niin, professori? Mitä sin... Ei taas! Hei! Ai hei! Anteeksi, mä häiritsee tarkoitusta. Onks oikeesti mies? On. Okei, piti vaan varmistaa. Sori. Fistausvuoro! No niin, Polle. Nyt tehdään ransu kateelliseksi. Kiitos, Veron! Piiriin rabattipari parallatirai. Grilliono täälläkin. Vau, katsokaa näitä kamerakulmia. Nuot suorastaan vallankumouksellisia tämän ajan pelille. Nyt tämä meidän suhde on sinulla jotain peliä vai? Mä en tiedä teistä, mutta kuuluuks ton elää? Ei vittu, maailman parhaimmat sorsakossa et ikinä. Ja niinku oikeesti menee tonne veteen. Onks mun fanityttöjä? Vastalause! Kuinka voit väittää, että koira ei mukaan saa uida? Missä Ben muuten on? Missä Gin muuten on? Hävisit pelin! Etsi taivaan valoa, en kaipaa rauhaakaan. Mä pyydän valta, loistoa ja kultaa tälle maan! Hei Silent! No mitä? Mä en vähän seurannut, et saa ne vasten. Kaikkia saa enemmän pelejä, mut minä en. Mutta sä oot vakuutettu! Eiks go hei? Mitä vittu kaks? Musta on tullut poro. Pieni pölyinen poro. Lopulta Nipsun kädet saavuttivat piisamirotan karvaisen, kakkuun sotkeutuneen perseen. Pieni päävuinen kitto kertoo kaksi! Mä oon pahoillani nyt, mut mun sydän sykkii toiselle ihmiselle. Olen pahoillani myös.